Matkamme Heinäveden reitille alkaa Kuopiosta Kallaveden rannalta. Isommat veneet ja laivat käyttävät Varkauden kautta kulkeva syväväylä, sillä siellä veneen suurin sallittu korkeus on 24 metriä. Me valitsimme Heinäveden reitin, jota on kehuttu Suomen kauneimmaksi maisemareitiksi. Sen korkeusrajoitus on 9,5 metriä. Heinäveden reitti on kappale kauneinta Suomea. Se on ainutlaatuinen yhdistelmä, kapeita mutkaisia vesistöjä, saaristoisia järvenselkiä ja vanhoja kanavia. Vähäisen asutuksen ansiosta sieltä löytyy rauhallisia ankkuripaikkoja ja kivoja kylälaituja. Reitin varrella oli upeita kuohuvia koskia, joista kuvassa näkyy Kermankoski. Kosken kuohujen vastapainoksi pääsimme nauttimaan idyllisistä auringonlaskuista. Vehmersalmella aurinko laski komeasti järveen. Poikkesimme reitiltämme Varistaipalen kanavan, jossa nousimme Suomen korkeimman sulun 14,5 metriä neljinen sulkujen Juojärvelle, kohteenamme Valamon luosta. Vihreän valon sytyttyä ajoimme Suvenan sulkuun. Hetkeä myöhemmin sulku alkoi täyttyä vedellä ja vene alkoi kohota. Heinäveden reitillä ja käytyämme Valamossa kuljimme yhteensä 16 sulun läpi. Valamo on ainoa toiminnassa oleva ortodoksinen munkkiluostari Suomessa. Osallistuimme opastettuun kiertokävelyyn. Kävimme muun muassa uudessa ja vanhassa kirkossa. Pääsimme tutustumaan luostarin historian sekä nykypäivän toimintaan. Vierailu Valamossa oli todella elämys. Pysähtyimme myös Kermankeitassa, jossa söimme isäntäpari Arnon ja Tertun valmistamat elämämme parhaat ahvenfileet. Minusta. Mitä sinä sinne sai?